Täällä ihmisten keskellä kirkon pitäisi näkyä ja kuulua. Mutta missä se Jumala näkyy täällä ihmiselämän arjessa? Ihmiset lukee lehtiä tai sitten ne läppärin kanssa työskentelee. Tämä Suomen kansan ihan loistava lukutaito koko maailman mittapuun mukaan, niin sen voi laskea kyllä suoraan Lutherin ja kirkon ansioksi. Nimittäin Luther sanoi, että köyhimmän talon piiankin on opittava lukemaan Raamattua omalla kielellään. Ja siinä ei auttanut isännän sanoa vastaan, kun ne piiat ei päässyt naimisiinkaan, jollei ne osannut lukea. Ja siitä on tähän päivään asti seurauksena ollut se, että luterilaisissa maissa lukutaito on tosi korkealla tasolla. Mutta tästä on aikaa nyt Luther eli silloin 1500-luvulla, niin mitä sen jälkeen, missä kirkko on näkynyt? Koko tämä länsimaisen yhteiskunnan oikeuslaitos, sen lainsäädännöt perustuu 10 käskylle ja rakkauden kaksoiskäskylle. Sairaalat on syntynyt kirkkojen ja luostareiden suojassa. Mutta sitten jos kysytään, mitäs viimeisen 100 vuoden aikana, onko kirkko näkynyt silloin ihmisten elämässä, niin tässä päivässä on, tässä meidän suomalaisessa yhteiskunnassa on sellaisia toimintoja, jotka on syntynyt kirkossa, mutta ei me enää ymmärretä, että ne on syntynyt sieltä. Perheneuvonta syntyi 60 vuotta sitten, reilu 60 vuotta sitten, ja nykyään se on lakisääteinen yhteiskunnassa. Nyt se oli kirkon aloittama toiminto. Nuorten rikollisten sovittelutoiminta 80-luvun alussa on kirkon aloittama toiminto, ja nykyään se on lakisääteinen tässä yhteiskunnassa. Kun Suomeen iski lama 90-luvulla, niin kirkko aloitti velkaneuvonnan ja nykyään sitäkin löytyy kuntien toimesta. Eli kirkko on koko ajan elänyt ihmisten arjessa ja keskellä, mutta ei nämä tiedot ole mediaseksikkäitä. Ja siksi niitä useinkaan ei missään lööpeissä näy, vaan siellä lööpeissä näkyy jotkut muut asiat. Ja kirkon tehtävä on koko ajan tarkkaa kuunnella, mitkä on ne pienet hiljaiset signaalit, äänet, mitkä siitä kansasta nousee, mitkä ne on ne tarpeet. Ja tällä kohtaa ehkä pitäisi kysyä, mikä on se hengellinen etsintä, joka tässä Suomen kansassa nousee. Mitkä ne on ne vastaukset, millä kirkko voisi vastata tämän ajan ihmisten kysymyksiin. Sillä se on varma, että Jumala on ja vaikuttaa tässä ihmiselämän arjessa tälläkin hetkellä.